Pekka Parkan Talvisota-elokuvassa mä muistan lapsena yksi ikimuistoisimpia kohtauksia on se, kun yksi sotilas nappaa itselleen ison halon ja sitten ne lähtee toisen sotilaan kanssa pysäyttämään vihollisen T-26 panssarivaunun. Ja mä en ollut silloin lapsena uskoa, että onko näin oikeasti tapahtunut, mutta kyllä on ja vissiin useammassakin paikassa. Eli yksi sotilas työntää halon T-26 panssarivaunun teloihin ja saa ne joko paikaltaan tai sitten jumittumaan niin, että se ei pysty enää liikkumaan. Ja sitten toinen sotilas heittää polttopullon eli Molotovin koktailin sinne panssarivaunun ilmaottoaukkoon ja syttyy tulee koko vaunu. Ja siis halot ja polttopullothan ei ollut ainoat panssaritorjuntavälineet, mitä Suomen armeija talvisodassa käytti, mutta ehkä ne kekseliäimmät. Sen lisäksi on käytetty PST-tykkejä, miinoja tietenkin, kasapanoksia sekä muun muassa köyttä. Köyttä ei näihin ukkoihin ole laitettu, mutta sen sijaan on haluttu nimenomaan Pekka Parkan Talvisota-elokuvan innoittamana, mikä on ehkä paras kotimainen sotaelokuva mitä on, niin ottaa yksi halkomies, jolla löytyy myös oma Molotovin koktaili selästä, sekä yksi tämmönen lumiviittaan pukeutunut Mallikalenderin polttopullomies tuhoamassa vihollisen T-26 panssarivaunua. Entä miten köydellä tehdään vihollisen vaunu toimintakyvyttömäksi? 13.12.1939 Suomussalmella käytiin kovia taisteluita. Suomalaisten sotilaiden panssaritorjuntavälineistö oli käytännössä olematonta tässä vaiheessa, mutta sotamies Reino Aaltonen keksi jotain täysin uskomatonta. Aaltonen löysi jostain vahvaa köyttä ja kiipesi vihollisen T-26 panssarivaunun päälle. Se vaunu käänteli torniaan ja ampui joka suuntaan, kun Aaltonen päätti sitoa sillä köydellä vaunun tornin niin, että se ei pääse enää kääntymään. Tämä uskomaton uroteko tosin päättyi siihen, että Aaltonen sai tässä samalla osuman ja jäi vihollisen vangiksi ja löytyi myöhemmin kuolleena. Mutta siitä huolimatta, jos halolla pysäyttää tankin, se on kova jätkä, mutta se, joka tekee sen köydellä, on ehkä vähän vielä kovempi. Mallikajender Ukot. Osoitteesta ukot.fi sekä hyvin varustetuista museomyymälöistä.